toiminnallinen ampumaurheilu ja reserviläisammunta ja sen sellainen, se on ilahduttavasti hieman nousukiidossa. Ihmiset ovat kiinnostuneita ampumataidon omaksumisesta. Ehkä se ajatellaan jopa jonkinlaisena kansalaistaitona. Ja palveluntarjoajia on paljon, mutta vain yksi sellainen kuin Nightside Finland Oy, nimittäin näiden kanssa pääsee kokeilemaan ihan oikeaa elokuvista tuttua goglesit päähän ja sysipimeässä niin kuin toiminnallista ammuntaa. Miten se on mahdollista? Kuinka tämä voi onnistua? No se onnistuu sillä tavalla, että ollaan luotu tosi turvallinen tapa opettaa se tosi lyhyessä ajassa ohjatusti. Että meitä ampuu yksi kerrallaan, sitä on helppo valvoa ja pitää se toiminta turvallisena. Ajatus on myös se, että tämä olisi rentoa, helposti lähestyttävää ja sitä varten tämä palvelu on luotu. Tämä tilaisuus järjestettiin Tampereen Ruutisavun ampumaradan tiloissa. Nightside Finlandin vieraana oli Business Shooting Clubin porukkaa. Laitteiden sovittaminen ja kokeileminen oli jo ensimmäinen suuri elämys. Tämäkö on nyt sellainen kokemus, jonka voi ottaa vastaan, vaikka ei olisi ikinä koskenutkaan pyssyyn? Totta kai voi. Ihan niin kuin ampumaradoilla, kaupallisilla ampumaradoilla. Voit maksaa rahaa ja päästä ampumaan. Tässä vaan on se, että tässä ammutaan valon vahvistimilla, mikä on sitten taas sellaista, mitä just erikoisjoukoissa parhaimmillaan käytetään. Niin kiristetään tuolta, niin saadaan se laite. Se on huomattavasti miellyttävämpi, kun se on kiristetty. Luulisin, että se aiheuttaa jotakin niin kuin ekstra haastetta tuolle turvallisuudelle, mutta kuinka? Sä oot kehittänyt semmoisen metodin, että ei ole niin kuin ongelmia. Just näin niin kuin sanoit. Eli metodi on käytännössä ammutaan yksi kerrallaan. Muut voi seurata ja meillä on niin paljon kalustoa, että muilla on ne päässä. Ja sitten kun on oma vuoro, niin viisashan oppii muilta. Niinhän se on. Joo, ja tuommoisen vermeen jo päälle pukeminen ja sen käyttäminen ihan ilman pyssyäkin, niin sekin on jo elämys. No se on elämys ja sitten kun tätä kokeilee, niin tietää mistä puhuu. Mistä aikanaan tuli tämä iloinen idea perustaa tämmöinen palvelu? No se tuli siitä, että tuli oltu kriisinhallintatehtävissä muutamankin kerran ja tehty tätä ulkomailla koulutettua. Ja siinä on vain yhdistetty yrittäjyys ja mua motivoi itseäni elämässä just se, että voit tarjota muille uskomattomia kokemuksia ja taitoja. Se mikä tässä ampumisen päälle tulee on pimenäkölaitteet. Eli miksi se on haastavampaa on se, että syvyysnäkö on erilaista sekä kavennettu näkyvyys. Ja se on niinku se, mikä sitten tekee haastavampaa. Plus sit se, että meillä on totta kai eri värimaailma. Meillä on vihreätä, valkosta, riippuu vähän laitteista. Kun turvallisuusasiat ja toiminta radalla oli läpikäyty ja vehkeet sovitettu silmille, niin siirryttiin alakertaan Ruutisavun toimintaradalle. Siellä aloitettiin koelaukauksilla, valot päällä toistaiseksi, lasertähtäintä opetellen. Ammu sinne yksi laukaus. Hyvä. Ei muuta kuin. Voit myös käydä. Sitten se kun sattuu tää katto, niin toi hyvä. Jees. Oli hyvä. Ei muuta seuraava. Hyvä pyssy. Ja nyt ollaan valmiita itse asiaan. Valot pois ja menoksi. Se on kyllä joo. Tänne päin. Täällä on kuvaaja, jolla on valovahvistin, niin siinä on aika kirkas valo. Mutta se on paljalle silmälle olisi näkymätön. Oman maun mukaan. Tämän tahtoo joka iikka kokea toisenkin kerran. Ja ensi kerralla osumat saadaan paremmin hallintaan.
Enemmän liikettä ja vauhtia mukaan. Ja sillä tavalla. Kyllä niin hienoa, että pitää klubille järjestää tää uudestaan. No niin, mahtava kuulla. Okei, kiva, että tykkäsit. Kyllä. Kiitos. Ampuminen on aina hauska. Upeita hommaa. On ne. Täällä on erikoiset vehkeet, mutta kyllä niillä taisi tauluunkin osua. No, erittäin suositeltava homma kyllä. Ihan niin kuin tosi erilaista ammuntaa kuin normaali Ammutko muuten paljon? En ammu paljon muuten, mutta jonkun verran ja sitten niin kuin on kyllä tosi erilaista ja tosi mielenkiintoinen fiilis ampua nämä lasit päässä. Jes, kyllä tämä on niin ollut mahtavaa. Mä oon odottanut tämmöistä pitkään ja hienoa oli. Hyvä opetus ja hienoa ampumista. Kuulostaa vähän siltä, että ei jää viimeiseksi kerran. Ei jää. 40 vuotta on jo ampunut erilaisilla aseilla, niin ensimmäistä kertaa täytyy.